kovempi. On. Aallot on komia. Nyt on pottu iso. Katsotaan, tehdään tää sitten ihan rauhassa. Nyt on valtava kala. Rauhassa otetaan live-lähetyksessä ja nyt on metri. Vittu tää hakkaa sinne. Hyvä. Nyt on pulssi mullakin 200. Toi on iso. Vedät siihen varovasti. Siitä vedän varovasti. Ot. Ei mahdollista. Yes! Kattokaa mikä kala! Se on live-lähetys kaikille. Ja on meinaa iso! Hyvä pottu! Tässä on meinaa Suomen suurin live-lähetys kala. Tärrääkö sulla kädet? Tärrääkö kädet? Tärrää. Kattokaa mikä mönkäle. Ei meinannu haaviin mahtua. Sama fiilis kun... Tiiäks mitä niin. Sanoit äsken, että kun sais semmosen vielä. Mitä sä äsken sanoit? Mitä me lähdetään hakemaan? Yli kasi. Yli kasi ja lähdettiin hakemaan. En tiedä paljon painoa, mutta olo on samanlainen kuin Niemisen Tonilla, kun se hyppäsi sinne Montu alaosaan. Sinne lähti. On se kaunis. Kaunis kala. Sinne lähti.